Trump sai Iranin tolalta saadessaan Kiinalta sen eleen, jota Teheran pelkäsi eniten. Peking, Iranin öljyn suurin ostaja, ilmestyi Washingtonin rinnalle vaatimaan vakautta Hormuzin-salmessa ja estämään ajatollahien hallinnon ydinseikkailun. Tänä perjantaina 15. toukokuuta 2026 Pekingin tilanne painoi enemmän kuin mikään uhka, jonka Iranin vallankumouskaarti oli esittänyt, koska Xi Jinping ei ollut vain kättelemässä Donald Trumpia. Hän osoitti, että Kiina ei halua maksaa hintaa Iranin kiristyksestä merellä. Teheranin hallinto uskoi vuosien ajan voivansa pelotella laivoja, painostaa maailmanlaajuista kauppaa ja silti luottaa siihen, että kiinalaista rahaa virtaa sisään alennuksella myydyn öljyn kautta. Mutta Trump käänsi tämän tilanteen ympäri ilman monimutkaisia puheita. Hän asetti kriisin Xiin eteen, paljasti Iranin ongelmaksi Kiinan omalle taloudelle ja jätti vallankumouskaartin. Vallankumouskaarti reagoi huutamalla, sotaharjoituksilla, uhkauksilla ja voiman näytöllä. Siitä epätoivo kumpuaa. Iran huomasi, että sen suurin ostaja alkoi pitää Hormuzin salmen avoinna pitämistä välttämättömyytenä, ei enää palveluksena. Kerron sinulle kaiken tämän pian, mutta nyt haluat varmasti tilata kanavan pysyäksesi ajan tasalla. Ajantasaiset tiedot parhaalla mahdollisella journalistisella laadulla. Luotettavuuden takuuna Milson Alves. Muutos ei tullut myötätunnosta, vaan omasta edusta. Kiina tarvitsee energiaa, tarvitsee laivojen liikennettä ja sen täytyy estää Irania muuttamasta Hormuzia uhkailun välineeksi. Kun Trump tapasi Xiin Pekingissä, kyseessä ei ollut vain yhteiskuva kahdesta johtajasta. Se oli yritys viedä Iranilta tunne siitä, että se voisi sulkea yhden maailman tärkeimmistä reiteistä ja silti jatkaa öljyn myyntiä kuin mitään ei olisi tapahtunut. Tämä liike vaikutti Teheraniin, koska Kiina on Iranin öljyn tärkein henkireikä. Reutersin mainitsemien tietojen mukaan Kiina osti vuonna 2025 keskimäärin 1,38 miljoonaa tynnyriä iranilaista öljyä päivässä, mikä on yli 80% Iranin viemästä öljystä. Tämä öljy päätyi pääasiassa kiinalaisiin riippumattomiin jalostamoihin, joita houkutteli alennus, sillä amerikkalaiset pakotteet jättivät Teheranille vain vähän suuria ostajia. Siksi Trumpin ja Xiin tapaaminen häiritsi niin paljon. Oston myötä, jos vaatimuksia kiristetään tai vaaditaan vapaata kulkua Hormuzissa, vallankumouskaarti menettää rahaa, menettää vaikutusvaltaa ja menettää voimannäytön narratiivin. Iranilainen vastaus tuli samalla tutulla kaavalla. Kovaa puhetta, sotilaallisia eleitä ja yritys osoittaa hallintaa. Vallankumouskaarti käynnisti harjoituksen nimeltä Comandante Marte, samalla kun hallintoon sidoksissa olevat viranomaiset lupasivat vastatoimia kaikkea aggressiota vastaan. Mutta tämä näytelmä osoittaa enemmän hermostuneisuutta kuin voimaa. Kun kansakunta todella halveksii, se halveksii. Kun hallinto alkaa turvautua sotaharjoituksiin näyttääkseen elinvoimaiselta, se tietää, että tilanne on muuttunut. Iran ei ollut paineen alla vain Washingtonin taholta. Se näki Kiinan suurimman ostajansa pyytävän kulkuoikeutta, vaativan vakautta ja etsivän vaihtoehtoja. Teheranin kannalta nöyryyttävintä oli se, että jopa kiinalaiset alukset alkoivat saada erityiskohtelua Hormuzin salmen ylittämiseen. Hormuzin salmen ylittämiseksi Iranin kerrottiin alkaneen sallia joidenkin kiinalaisten alusten kulun. Pekingin diplomaattisten pyyntöjen jälkeen kiinalainen supertankkeri, jossa oli 2 miljoonaa tynnyriä irakilaista öljyä, onnistui ylittämään salmen oltuaan jumissa alueella yli 2 kuukautta. Tämä osoittaa Iranin ristiriidan. Peking on riippuvainen öljystä, riippuvainen meriturvallisuudesta, eikä se voi hyväksyä sitä, että vallankumouskaarti päättää, kuka kulkee, milloin kulkee ja kuinka paljon maksaa. Siitä lähtien Iran ymmärsi, ettei sen asema ollutkaan niin vahva. Hallinto saattoi huutaa Washingtonia vastaan, mutta ei voinut sivuuttaa sitä, että myös Kiina halusi pitää Hormuzin auki. Amerikkalainen paine tuli lisäksi pakotteiden mukana. Ennen kokousta Washington oli jo kohdistanut toimia kiinalaisiin yrityksiin, jotka olivat yhteydessä Iranin öljykauppaan ja Iranin käyttämiin materiaaleihin.
Tämä sai Pekingin julkisesti tyytymättömäksi, mutta toi myös esiin todellisuuden. Kaupankäynti Teheranin kanssa tuli kalliimmaksi. Kiina pitää siitä, että se voi ostaa halvalla, mutta ei halua ostaa ongelmia. Ja Iranista tuli juuri sellainen ongelma. Halpa toimittaja, mutta sodan, saarron, meririskien, pakotteiden ja keskeytyksen uhan ympäröimä. Kiinalainen jättiyhtiö Sinopec oli itse jo tehnyt saman laskelman. Maaliskuussa 2026 Reuters kertoi, että valtionyhtiö ei aikonut ostaa öljyä ja haki tukea sisäisten varastojen käyttöön sekä aikoi ostaa lisää öljyä. Saudi-öljyä Punaisen meren Iambun sataman kautta. Tämä ei ole ideologista puhetta, vaan taloudellista selviytymistä. Kun maailman suurin jalostamo etsii vaihtoehtoja Iranin ulkopuolelta, viesti on selvä. Teheran on menettänyt asemansa luotettavana toimittajana. Se voi myydä jopa alennuksella, mutta mikään alennus ei korvaa seisovaa laivaa, kallista vakuutusta, amerikkalaista saartoa ja sodan uhkaa. Vallankumouskaarti on aina yrittänyt myydä ajatusta siitä, että se hallitsee pelkoa. Se käyttää miliisejä, pieniä aluksia, uhkauksia merellä, kiihkeitä puheita ja painostusta kauppareiteillä. Mutta tämä strategia riippuu yhdestä asiasta. Suurten ostajien täytyy jatkaa teeskentelyä, etteivät he näe mitään. Trump romutti tämän mukavan asetelman. Viemällä Xiin keskusteluun Hormuzista ja ydinkysymyksestä, hän työnsi Kiinan pois varjoista. Peking ei ehkä koskaan tule Yhdysvaltojen viralliseksi liittolaiseksi, mutta se ei voi enää kohdella Irania pelkkänä energiakumppanina. Nyt Teheran on myös riski Kiinan taloudelle. Historia osoittaa, että suuret käänteet eivät tapahdu vain silloin, kun laukauksia ammutaan. Vuonna 1972 Richard Nixon matkusti Kiinaan ja avasi kanavan, joka muutti kylmän sodan tasapainoa. Tuo liike ei tehnyt Pekingistä Yhdysvaltojen ystävää yhdessä yössä, mutta se heikensi Neuvostoliiton asemaa, koska se asetti Moskovan uuden todellisuuden eteen. Washington osasi käyttää diplomatiaa erottaakseen vastustajat toisistaan. Nyt Trump yrittää soveltaa samanlaista logiikkaa Irania vastaan. Hänen ei tarvitse saada Xiitä rakastamaan Washingtonia. Riittää, että Xi ymmärtää Iranin häiritsevän öljykauppaa, laivaliikennettä ja vakautta, joita Kiina tarvitsee kasvaakseen. Kun suojelija alkaa laskea suojattinsa kustannuksia, suojatti menee paniikkiin. Muut kansakunnat ovat jo ryhtyneet toimiin, etteivät jäisi Iranin oikkujen armoille. Arabiemiirikynnät nopeuttavat hankkeita lisätäkseen öljyn vientikapasiteettia Fujairahin kautta Hormuzin herkimmän kohdan ulkopuolella. Saudi-Arabia nousee vaihtoehdoksi kiinalaisille jalostamoille Punaisen meren kautta. Malesia ja Indonesia ovat alkaneet käsitellä Iranin öljynsiirtojen varjotoimintaa lähellä omia vesiään. Toimissa, joilla pyritään piilottamaan alkuperä ja kiertämään pakotteita. Kun useat maat etsivät vaihtoehtoisia reittejä, varantoja ja toimittajia, se johtuu siitä, että Teheranin hallinto on menettänyt sen luottamuksen, jota se yritti myydä. Iranin hallinto voi jatkaa rintaansa paukuttelua, mutta sen heikkous paljastuu, kun sen täytyy valita uhkauksen ylläpitämisen ja ostajan säilyttämisen välillä. Trump ymmärsi tämän asian ja käytti Pekingiä vipuvartena. Kiina ei muuttunut hyvyyttään. Se muuttui, koska Hormuzin sulkeminen satuttaa itse Kiinaa. Ja kun Teheran huomasi, että sen suurin ostaja alkoi vaatia järjestystä, voimannäytöksestä tuli epätoivon merkki. Olen Milson Alvis, kansainvälisten asioiden asiantuntija, ja tarkoitukseni on pitää sinut hyvin perillä totuudesta joka päivä. Uutisten linkit löytyvät videon kuvauksesta. Tykkää tästä videosta, tilaa kanava ja lopuksi katso kommentit, jotta pysyt vielä paremmin mukana Milson Alves-yhteisössä.